Kenneth Weström vastaa Jaakko-Antti Peltola. Weström syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihtuu 1-1. Vaihto 2-1. Vaihto 2-2. Kolme kaksi. Neljä kaksi. Viis kaksi vasemmalta. Kuusi kaksi. Heittämä kaksi. Vaihto 3-7. Vaihto 8-3. Vaihto 4-8. Viisi kahdeksan. Vaihto 9-5. Vaihto 6-9. Seitsemän yhdeksän. Kahdeksan.
Vaihto 10-7 eräpallo. Vaihto 80 eräpallo. Erä Peltola 11-8. Vistos. On erä Peltola syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-2. Kaksi. Neljä kaksi. Piste. Vaihto 2-4. Nyt 3-4. Vaihto 5-3.
6-3. Vaihto 4-6. Vaihto 7-4. Kahdeksan neljä. Yhdeksän neljä. Neljä eräpallo. Vaihto 50 eräpallo. Kuusi kymmenen eräpallo. Seitsemän kymmenen eräpallo. Kahdeksan kymmenen eräpallo. Taataan letpallo. Vasemmalta 80 eräpallo. Ehkä 10 eräpalloa. Kymmenen kymmenen. Piste. 11-10 eräpallo. Kentsulle 12-10.
15. Erät on 1-1. Kolmas erä. Kentsu syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Neljä nolla. Ääri. 5-0. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Yhdeksän nolla. Vaihto 1-9. Vaihto 10-1. Peräpallo. Herra Peltolalle 11-1.
Peltola johtaa erässä 2-1. Neljäs erä 0-0. Vaihtuu 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi vasen puoli. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Vaihto 3-5. Vaihto 6-3. Vaihto 4-6. Kuusi. Kuusi kuusi. Seitsemän kuusi. Vaihto 7-7. Kahdeksan 7.
Vaihto 88. Yhdeksän kahdeksan. Vaihto 99. Kymmenen yhdeksän ottelupallo. Vaihto 10-10. Yksitoista kymmenen eräpallo, vasen puoli. Vaihto 11-11. Kaksitoista yksitoista ottelupallo.
Ottelu Peltola 3-1.